Nyt seuraavaksi mennään puimaan ihan tuiki tavallista perhe-elämää. No, kenenkäs kanssassa siellä oikein tekstailet? Kuulitko? Jätä mut rauhaan! Kun isi tulee kotiin, niin me puhutaan tosta sun asenteesta. Niin kun faijaa kiinnostais yhtään mikään muu kuin se duuni. Moi kulta pieni. Kato, kun sun isillä on niin vaativa työ. Ei tää mullekaan helppoa ole. Noni, tänään ei menny ylitöiks. Toitko sä sitä maitoa? Maitoa? Mä tekstasin sulle, että tuo maitoa. Mä unohdin. No niin, nyt ei oo sit aamus kahvimaitoa. Kiitti vaan. No sori. Mulla oli ihan hirveä päivä. Avaruuslaivaston YT-neuvottelut venyy ja venyy. Älä laita sitä valomiekkaa ruokapöydälle. Älä viitsi nyt. Mulla on muutenkin hirveen stressi kapinallisten kanssa. No voi sua pientä, työn raskaa raatajaa. No mikä ne kapinalliset nyt taas? Mikä se niitten ongelma oikein on? No ehkä esim. Se, että Fajan imperiumi orjuuttaa kaikki niiden planeetat. Tietysti ne, joita se ei räjäytä tuusan nuuskaks. Aino! Media antaa meidän työstä täysin yksipuolisen kuvan. Totta se on! Sä oot riistäjä! Aino! Anna mä arvaan! Sulla on taas joku uusi, nuori, kapinallinen poikaystävä, joka syöttää sulle tota propagandaa. Mikä sen jätkän nimi on? Näin salettiin kerro! Sä varmaan kuristasit sen niinku kaikki mun entiset poikaystävät. Sä oot hirviö! Hei, nyt ei kukaan kurista yhtään ketään. Ja Aino, puhuppa isille vähän nätimmin, vähän kunnioitusta. Tuletko syömään sieltä? Ota nyt pois se kypärä pois päästä ruokapöydässä. Ai. Mitkä noi on? Mitkä? No noi nolot haituvat nenän alla. Nää on mun Movember-viikset. Mä kerään näillä huomiota miesten eturauhassa syövän tutkimukselle ja hoidolle. Sinä niillä kerät, kun eihän niitä kukaan ees näe tuon kypärän alta. Aja pois ne älyttömän nolot. Mitä sä teet? Otan kuvaa. Et laita musta kuvaa Instagramiin ilman kypärää. Urpo, tää on selfie. Etkö se sitä paitsi voi määräillä mua, Anakin? Mä kerron teille jotain. Mä olen liittynyt kapinallisjoukkoihin. Mitä? Joo, ja meillä on ensi kuussa kokous. Missä Tatoinella? Ei, vaan Lappeenrannassa. Ja mä aion mennä. Mä haluan olla rintamassa sun imperiumin hirmuvaltaa vastaan. Alas imperiumi! Nyt tyttö jumalauta! Iskä tässä kiroili! Jo niin kiroili, ja nyt isi laittaa krediitin kiroilupurkkiin. Ja nyt rauhoitutaan ja syödään kivasti kiva yhteinen perheillallinen. Montako lihapullaa? 7. 4. Kuka nyt tulee? Hei! Se on Gravy Dog, kun sillä on ränni päällä! Älä päästä sitä sisään, se haluu saunaa! Mä en oo täällä! Tässä on Chewie, mun uusi poikaystävä. Toit sitten Vuukin meidän kotiin. Ei sitä V-sanaa. Vuuki on Vuuki, vaikka voissa paistais. Nyt herran jestas, ei sitä V-sanaa. Sä et voi meidän rakkaudelle yhtään mitään. Nyt rauhoitutaan kaikki. Tervetuloa meidän kotiimme. What are your hobbies? Hän tuskin puhetta ymmärtää. Ymmärtääpäs. Kun selkeällä äänellä puhuu.
Chewie on ihan sika hyvä hologrammishakissa. No ootpas, sä oot paras. Maistuuko lihapulla? Haluatko ottaa lihapyörykkää? Tule Chewie, mennään sohvalle. Bookeri. Nyt ei sitä V-sanaa, aina saa hävetä. Onks tää susta ihan ok? No kai se tyttö nyt kapinoo, kun isä on koko ajan poissa. Minä olen poissa, koska minulla on semmoinen työ. Minä tuon leivän tähän pöytään. Joo, kuule, kyllä ne sun työmatkat tiedetään. Siellä vaan herra huitelee valomiekka pystyssä pitkin galaksia. Milloin sä vaihdat ne talvirenkaat? Mä vaihdan aamulla ne talvirenkaat. Shellyltä soitettiin, että aika on varattu, mutta auto ei tullut. Mä sovin minkä takia se auto varat? Minkä takia aika varata? Minkä takia ei sitä sitten varata? Minä en pysty kaikkea tekemään itse täällä! Mitä nyt? Voi perri! Oh. Tohtori Spock, tulin rohkeasti sinne, minne yksikään mies ei ole aiemmin uskaltautunut. Okei, miksi? Tulin hakemaan pois vaimosi Annukan, me olemme rakastuneita. Äiti! Se on totta. En voi enää elää valheessa. Minä rakastan tohtori Spockia. Minä jätän sinut, Dart. Se on vain loogista. Isä! Isä, tee jotain! Noniin, just kun pitäis puhua tunteista, niin hän sulkeutuu sinne oman simpukkansa sisään. Hyvästi, perhe! Säädetä meidät ylös, Scotty. Äiti, älä mene! Tiedän, naiset.